Kaulan etupuolen lihasten harjoitus. Aseta kuminauha otsan ympäri. Istu selkä suorana ja pää keskiasennossa. Paina päätä kuminauhaa vasten eteenpäin niin, että kaulan lihakset jännittyvät. Kallista vartaloa suorana lonkista eteenpäin. Varo työntämästä leukaa eteen. Pään ja kaulan asento pysyy muuttumattomana koko liikkeen ajan. Palaa takaisin lähtöasentoon. Toista liikettä peräkkäin 10-15 kertaan. Tee sama sarja 3 kertaa, mutta pidä minuutin tauko sarjojen välillä. Kaulan etupuolen lihasten pitäisi tuntua selvästi rasittuneilta harjoituksen jälkeen. Muista hengittää tasaisesti koko liikesarjan ajan. Niskan lihasten harjoitus. Aseta kuminauha pään ympäri. Paina päätä taaksepäin kuminauhaa vasten niin, että niskan lihakset jännittyvät. Kallista vartaloa suorana lonkista taaksepäin. Kallistuksen aikana niska pysyy samassa asennossa. Palaa takaisin lähtöasentoon. Toista liikettä peräkkäin 10-15 kertaa. Tee sama sarja 3 kertaa, mutta pidä minuutin tauko sarjojen välillä. Niskan lihasten pitäisi tuntua selvästi rasittuneilta harjoituksen jälkeen. Muista hengittää tasaisesti koko liikesarjan ajan. Ylävartalon asennon hallinta ja käsivarren nosto etuviistoon. Asetu konttausasentoon. Työnnä käsillä itseäsi kevyesti poispäin lattiasta. Lavanseudun lihakset tukevat asentoa. Nosta toinen käsivarsi suorana etuviistoon ja pidä asento 10 sekunnin ajan. Tee sama liike toisella kädellä. Toista liikettä molemmin puolin yhteensä 5 kertaa. Säilytä hyvä niskan ja vartalon asento jokaisen kädennoston aikana. Pidä liikesarjan jälkeen tauko. Toista liikesarja 3 kertaa. Muista hengittää tasaisesti liikkeiden aikana.
käsivarsien vuorottainen nostoliike, niskan ja yläselän asennon hallinta. Seiso jalat haara-asennossa, polvet hieman koukussa. Vie käsivarret suorina vuorottain ylös ja alas. Pidä hartian seutu rentona, pää ja niska ovat keskiasennossa. Tee vuorottaista nostoliikettä yhteensä 30 sekunnin ajan. Toista sama uudelleen vielä 2 kertaa. Toisen liikesarjan jälkeen ylävartalon lihasten pitäisi tuntua hieman rasittuneilta. Yläniskan venytys ja kaulalihasten harjoitus. Asetu selinmakuulle ja laita taiteltu pyyheliina takaraivon alle. Pää on rennosti alustalla, katse kohti kattoa. Paina leukaa kevyesti nyökkäysliikkeeseen ja nosta päätä hieman irti alustalta. Katso nyökkäyksen aikana alaviistoon. Pala takaisin lähtöasentoon ja rentouta kaulan seudun lihakset ennen seuraavaa liikettä. Toista liikettä 10-15 kertaan. Hengitä rauhallisesti koko liikkeen ajan. Hartialihasten venytys. Hyvä istuma-asento, hartiat rentoina, käsivarret sylissä. Kallista päätä etuviistoon, vie leuka kohti oikeaa kainaloa. Pidä venytys 20 sekuntia. Venytys tuntuu vasemmassa hartiakulmassa. Tee sama venytys toiselle puolelle. Toista venytykset vuorotellen kummallakin puolella yhteensä 3 kertaa. Kaulan etupuolen lihasten venytys. Hyvä istuma-asento, hartiat rentoina. Taivuta päätä sivulle hartiaa kohti ja kierrä kasvot päinvastaiseen suuntaan. Nosta samalla leukaa hieman ylös. Pidä venytys 20 sekuntia. Venytys tuntuu kaulan etupuolella. Tee sama venytys toisella puolella. Toista venytykset vuorotellen kummallakin puolella yhteensä 3 kertaa. Ison rintalihaksen venytys. Seiso seinän vieressä, seinänpuolinen jalka askelen verran edempänä. Oikea olkavarsi hartian tasolla, käsivarsi kyynärpäästä koukussa ja kyynärvarsi seinää vasten. Kierrä vartaloa vasemmalle, pidä kyynärvarsi edelleen seinää vasten. Pidä venytys 20 sekuntia.
Venytys tuntuu olkanivelen edestä rintaan. Tee sama venytys toisella puolella. Toista venytys vuorotellen kummallakin puolella yhteensä 3 kertaa.